Hei ihanat maamöröt Indigo Ilves Tarotista. Tässä olisi teidän heinäkuun 2024 tulkinta. Eli maa-elementille, härkäkaurisneitsyt, aurinkokuu nouseva Venus. Eli jos tämä ei nyt kolisekaan sulle nyt oikein hyvin, niin älä milläskään, vaan käy katsoa mieluummin sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Sillä voi olla jotain, mikä täydentää tätä tulkintaa, vaikka se olisikin resonoinut. Tai jos tämä ei kolise, niin voi olla, että se vaikuta sun aurinkomerkissä ja se kolise sitten paremmin. Ja niin kuin aina, universumi ottelee ihmisten keksimään aikaa, ota se mikä resonoi ja tämän loput. Nämä voi tulla alkukuusta, loppupuolelta, vähän joskus jälkijunassakin, mutta muuta loppuu ääni. Mutta lähdetään mulkoille. Eli Jumalatar Pakasta ja Jumalatar Lakshmi, Bright Future. Eli kirkas tulevaisuus. Stop worrying, everything is going to be fine. Lakkaa murehtimasta. Kaikki tulee olemaan hyvin. Sitähän me halutaan aina kuulla, eikö niin? Katsotaan, mitä Jumalatar Lakshmi sanoo. Tämä on kiltti universumi. Ja kaikki siinä työskentelee sun hyväksesi. Ei ole olemassa testejä tai blokkeja tai vastustuksia sun tielläsi, paitsi ne sun omat projektoinnisi peloista liittyen sun tulevaisuuteesi. Ota hetki ja hiljennä sun mielesi. Hiljennä kaikki huolet ja pelot. Tunne minun, eli Jumalatar Lakshmin, hän puhuu tässä itse. Tunne minun pyyhkäisevän sinun kulmakarvojasi uudella toivon, uskon ja optimismin energialla. Nämä energiat tulevat olemaan polttoainetta sun nykyisiin hetkiisi, aivan kuin myös tuleviin tapahtumiin. Miksi sinä toivoisit pimeyttä itsellesi, kun valo ympäröi sinua? Astu tähän kirkkauteen valaisemalla omat ajatuksesi ja tunteesi. Sinun täytyy lopettaa murehtiminen, koska tämä ahdistuneisuus saattaa turruttaa sen hyvän, mitä sä olet etsimästä. Puhdista sydämesi pelosta ja korvaa se niillä energioilla, jotka palvelevat sinua ja sinun perhettäsi sen sijaan. Kieltäydy ajattelemasta mitään muuta kuin odottamasta kirkasta tätä päivää ja kirkasta huomista. Ja minä lupaan sinulle, että niin se tulee myös olemaan. Muita merkityksiä kortille. Sinua ja sinun rakkaitasi tullaan suojelemaan ja heille tullaan antamaan kaikki, mitä he tarvitsevat. Päästä irti kaikista peloista sun tulevaisuutesi liittyen. Pidä positiivisia ajatuksia ja intentioita mielessäsi. Tiedä, että kaikki sinun tarpeesi tullaan aina kohtaamaan nyt ja tulevaisuudessa. Älä murehdi rahasta, mutta sen sijaan visualisoi yltäkylläisyyttä ja runsautta. Kirkas tulevaisuus, ihana. Ja täällähän on muuten näitä elefanttejakin. Nehän on semmoisia blogin murtajia, koska ootko koskaan mennyt norsun eteen seisoskelemaan? Ei kannata, mäkään en ole käynyt, muuten mä ehkä olisi tässä. Mutta norsut jyrää ihan kaikki alleen. Katsotaan eitkoista tuo tarotista, en lue käänteisiä tästä. Tässä pakassa on 3 kappaletta sauvojen kolmosta, tähtikorttia ja maljojen kolmosta.
Joten älkää ihmetelkö, jos niitä tulee useimmin samaan pöytään. Heinäkuu 2024. Maa möröille, maahisille ja metsän neidoille. Härkäkauris, neitsyt, aurinkokuu, nouseva Venus. Mitä viestejä? Ja siellä lanttien seiska, se on sitä runsautta tulossa. Maljojen ässä kohtalon pyörä ja maljojen kasi, vau. Wow. Okei, kehittymässä oleva runsaus. Se on lanttien seiska lyhykäisyydessään. Sua pyydetään vielä pikkusen kärsivällisyyttä. Joo, se on monille kirosana, mutta toisaalta maa-elementti, maan energiavirtaa teissä. Jos joku on kärsivällisyydessä kaikkein paras, niin te olette silloin te. Mutta tämä puhuu kehittymässä olevasta runsaudesta, asioista, mitkä kehittyy. Sä oot tehnyt jotain työtä, sä oot istuttanut siemenet sun intentioista, toiveista, haaveista ja unelmista. Sä oot hoivannut niitä, sä oot tehnyt niiden kanssa työtä sekä konkreettisesti että sussa omassa itsessä. Sä oot ruokkinut sitä positiivisilla ja tukevilla ajatuksilla ja kiitollisella, onnellisilla tunteilla. Niin kun fiilistellyt, sä oot antanut sille ravitsevaa ravintoa ja sitä, millä ne pääsee kasvamaan. Ja nyt sä tuut näkemään vähittäistä edistymistä jo nyt. Heinäkuussa varmaankin sä näet, miten asiat alkaa kasvamaan, mutta pyydetään vielä jaksamaan vähän pidempään. Maljojen ässä, täällä on jotain ihanaa, upeaa, mahtavaa, emotionaalista kehittymässä sua varten. Tää voi olla uusi rakkaus, uudistunut rakkaus, romanttiseen rakkauteen tai vaikka platoniseenkin rakkauteen, jos joku etsii vaikka ystävyyttä. Mutta myös vaikka uraan tai johonkin projektiin tai ylipäätään sun oman ittees. Miten sä näet itsesi ja miten sä koet sun omissa nahoissa sun oman elämän. Rakkaus kehittyy sinne. Isoa suurta tunnetta, sydämen avautuminen ja myöskin syventyneet ja voimistuneet intuitiiviset kyvyt. Eli kannattaa pitää vaikka jotain unipäiväkirjaa tai jotain tämmöistä, ja jos sinulle tulee tämmöisiä jotain viestejä tai synkronismia, niin neitä ei kannata ohittaa. Luota sun vaistojen mututuntumaan, ne tulee olemaan todennäköisesti tässä kuussa erittäin paikkansa pitäviä. Mutta täällä sun sydän on avautumassa näille Lakshmin siunauksille, eli kaikkea kaunista, upeata, mahtavaa sinä ollaan kaatamassa. Kohtalon pyörä. Asiat, siis elämä alkaa näyttämään sulle vihreätä valoa. Tämä on ihana, kirkas tulevaisuus ja kohtalon pyörä pyörähtää, noin aikeissa pyörähtää niin kuin sun hyväksi. Asiat etenee, missä on aikaisemmin ollut vastustusta. Sä oot oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Asiat, mitkä on ehkä aikaisemmin junnannut, ne tulee nyt liikkumaan eteenpäin, koska niin kuin mä aina kirjun myöskin, joskus ei vaan oo. Oikea aika jollekin tapahtua, koska asiat on järjestäytymässä siellä kulisseissa, vaikka meistä joskus voi tuntua, että mitään ei tapahdu, mitään edistymistä tai ylipäätään, niin vaikka me ei nähdä sitä, niin se ei tarkoita, etteikö se tapahtuisi. Kun me katsotaan näytelmääkin, mä käytän hirveästi tämän näytelmän vertauskuvaa aina. Kun ne verhot on suljettu, ne vaihtelee niitä, mikä se sana nyt on, mä just käytin sitä, kulisseja, mitä juttuja, oikeisiin
asemiin oikeisiin paikkoihin, että se seuraava kohtaus voi alkaa. Koska jos sä hyppäät suoraan siihen seuraavaan kohtaukseen, mutta sillä on väärät kulissit ja niin kuin jutut, niin sehän on perseestä. Eihän se voi toimia sillä tavalla. Eli vaikka sä et näe, sun täytyy luottaa ja tietää se, että asioita on silti tapahtumassa, asioita on muotoutumassa. Tämä voi olla erityisen onnekas, niin kuin hyvää onnea tulee seuraamaan sua tällä kuluvalla ajankohdalla heinäkuussa. Siis onnekkaita sattumuksia, onnekkaita tapahtumia mä näen, että on tulossa sua kohti. Kohtalonomaisia asioita, mitkä ohjaa sua sinne, minne sun kuuluukin mennä. Ne ohjaa sua sinne, minne sun kuuluu mennä, pois sieltä, missä sun ei kuulu olla. Maljojen kasi. Joku tilanne tai asia, edelleen otetaan, miten tämä sulle resonoi, mihin tilanteeseen se sulle on. Sulla on ollut joku aukko, joku täyttymätön, tyhjä kohta sun sisimmässä, sun tunteissa, sun sydämessä, mikä on nytten täällä täyttämässä sitä. Ja tämä on halu tehdä elämänmuutos, halu jättää taakse joku tilanne, mihin me ei tyydytä. Hei, tämä on jännä. Okei. Mä oltiin ajamassa tänne. Arvontakone oli mun hovikuskina. Ja mun päähän tuli sana tyytymätön. Joo, kaikki tietää, mitä tarkoittaa, että jos joku on tyytymätön johonkin. Mutta mä aloin pohtimaan sitä sanaa, että tyytymätön. Jos joku tyytyy johonkin, koska mehän ei tyydytä sille, että no on tää nyt varmaan ihan ok. Paskemminkin voisi olla, mä tyydyn tähän. Mutta tyytymättömyys on sitä, että me ei tyydytäkään. Tää pyöri mulla päässä ihan tässä ja mä tiesin, että tää tulee jonkun elementin tulkinnassa. Ja se tuli nyt selkeästi sitten maamöröille. Eli älä tyydy vaan asioiden nykyiseen tolaan, vaan tiedä, että sä voit saada sen kaiken. Sä voit saada sen kaiken kauniin ja ihanan ja arvokkaan, mitä sulle kuuluu. Eli ole tyytymätön. Se tuli teille nyt sitten se viesti. Vesielementille tuli voimakortti, teille tuli voima tähän. Se tuli samaan asemaan. Kun teille voit olla tekemisessä vesielementin kanssa, tai sulla voi olla itsellä vesielementtiin kartalla, eli rapu, skorpioni, kalat, mutta ei ole pakko. Oho. Maljojen S tarkenti voima. Eli tää on sitä, mä näen tämän palkintona nyt. Tää on jotain, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt tai jotain, mitä sä oot aikaisemmin työstänyt. Sä oot sallinut asioita, sä oot hyväksynyt asiat ja tilanteet sellaisena kuin ne on. Sä tiedät, että sä oot tehnyt kaikkesi, mitä sä voit tehdä tämän asian eteen ilman, että sä yrität pakottaa tai kontrolloida asioita. Koska voiman salaisuus on se, että me annetaan kaikkemme, me tehdään parhaamme, mutta sitten kun me tiedetään, että me ollaan tehty parhaamme, sitten me antaudutaan ja luotetaan siihen, että universumi järjestää, jumalat järjestää meille sen, mikä meille kuuluu. Että meillä on se usko, että se, mikä meille kuuluu, se meille tulee. Joku on antamassa anteeksi, maljojen S ja voima. Joku antaa anteeksi. Tämä viesti nyt joillekuille, mutta tämä saattaa olla heille joillekuille sitäkin tärkeämpi viesti. Joku antaa anteeksi sulle, tai sä annat anteeksi jollekulle, tai sä annat anteeksi ehkä itsellesi, koska voima puhuu myös siitä anteeksiannosta ja sen hirvittävästä voimasta, mikä avaa sydämen. Päästään nämä ihanat rakkaudelliset tunteet valloilleen ja ylitse vuotaviksi. Uudistaa rakkautta.
Ja jos tämä onkin joku uusi, joka on tulossa sua, jos tää puhutaan rakkaudesta, niin tämä anteeksianto on täällä silti avaimena. Jos olet kokenut vaikka jotain paskaa aikaisemmissa ihmissuhteissa, tai jos itse tunnustat käyttäytyneesi väärin, koska se on ihanaa, meistä jokainen tehdään virheitä, se on ihanaa, että me pystytään tiedostamaan se, ja me voidaan päättää just nyt tässä sekunnissa käyttäytyä toisin, aloittaa uudestaan, olla uusi paras versio minusta. Eli joillekulle tämä saattaa olla anteeksianto omalle itselle, miten me ollaan toimittu, tai anteeksianto jollekin aikaisemmalle kokemukselle, miten meitä ollaan vaikka kohdeltu. Se ei tarkoita sitä, että sun täytyy mennä sanomaan jollekulle, että mä annan sulle anteeksi. Koska se ei välttämättä edes tee sillä anteeksiannolla yhtään mitään. Mutta juju onkin se, että sä teet tämän sun oman itsestä takia. Sä vapautat itsesi näin karmasta ja siitä aikaisemmasta yhteydestä ja sen otteesta, kun sä annat anteeksi. Sillä ei enää vaikutusta suhun silloin. Sä voit antaa anteeksi hiljaa sydämessäsi. Se ei tee sitä oikeaksi, mitä sulle on tehty. Eikä se tarkoita sitä, että se olisi pyyhitty pois. Mutta se tarkoittaa sitä, että sä oot vapaa nyt. Vapaa rakkauteen. Kohtalon pyörän tarkentaa miekkojen ritari. Ja tää nyt voi oikeasti olla nopea liike, mihin tää kohtalo on sua viemässä. Asiat voi tulla eteen tosi nopeasti. Asiat voi edetä jopa tosi odottamattomasti ja yllättävästi. Silleen, että ne vaan viuhkuu ja ne tulee. Ja tää on jotain, mihin sun pitää ehkä pystyä myös reagoimaan jollain tavalla. Tää lanttien seska täällä se pyyti kärsivällisyyttä, mutta niin kuin mä sanoin, sä tuut näkemään jo jotain edistymistä nyt ihan pian. Jotain, mikä on kasvamassa. Sä tuut näkemään edistymistä siihen. Joillekulle voi olla tulemassa miekkojen ritarielämään. Täällä on ilmaelementtiä, 12 vaakan vesimies, täällä on myös leijonaa. Mutta kun nämä kohtalon pyörät liikahtaa, ne saattaa laittaa asioita tapahtumaan aika vikkelään. Tai sitten sä joudut reagoimaan näihin asioihin aika vikkelään. Maljojen kasin tarkentaa tähti. Kattokaapa näiden asentoa. Molemmat kattoo tonne ylös. Niillä on sama asento. Ne kattoo ylös. Hän katsoo kohti tähteen, no hän katsoo tonne kohti kuuta. Ehkä pimennystä. Auringon pimennys muuten voi olla tuolla, puhuu myös muutoksista. Mutta he katsoo ylös. Kohti ohjausta, kohti tähteä, kohti johtotähteä, mikä johdattaa kotiin. Kohti Jumalia, kohti universumia. Eli jutellaan, puhutaan sinne, puhutaan meidän toiveet sanoiksi ja odotetaan, että he vastaa. Koska me tiedetään, että Jumala vastaa, universumi vastaa. Koska tähti toteuttaa toiveen. Tähti myös uudistaa joku asia, missä sä oot kokenut tyytymättömyyttä. Sun ei tarvitse tyytyä, koska sulle on luvassa sun absoluuttinen toiveen toteutuminen. Se myös uudistaa. Uudistaa sua, uudistaa sun elämää, uudistaa ehkä ihmissuhteita, jos tässä on kyse siitä. Niin kuin sanottu, tämä anteeksianto, siihen liittyy myös tai sama energia on tässä tähtikortissa. Kastaudutaan pois kaikesta ryönästä ja negatiivisesta, minkä peitossa me ollaan oltu. Ja sitten me noustaan sieltä pyhästä altaasta uudistuneina, puhtaina. Tämä sun selänkääntö asioille tai tilanteille, mihin sä et tyydy, se tulee toteuttamaan sulle toiveen. Vaikka täällä molemmissa on pimeätä, on yö, niin sulla on olemassa joku johtotähti, joku valo, mikä ohjaa sua eteenpäin. Mikä on sun johtotähti? Mitä sä seuraat? Vau. Vau. No joo, katsotaan tähän loppuun teille vielä Angel Answers orakkeli pakasta, eli enkeliviestejä. Maamyröille, maisille ja metsäneidoille. Härkäkaudesta neljäs, aurinkokuu, nouseva Venus.
Mitä viestejä minä kuulle 2024? Tämä tulee jotenkin ylhäältä. Tämä on jotain, mitä sä oot toivonut. Tämä on jotain, mitä sä oot rukoillut, pyytänyt. Sinä olet valmis. Sä oot valmis. Kaikki sinun menneet kokemuksesi ovat johtaneet sut tähän pisteeseen, tähän hetkeen. Sä olet opiskellut ja kasvanut henkisesti niin monin eri tavoin. Ei ole enempää tehtävää. Sä olet valmis liikkumaan eteenpäin ja syleilemään sitä ihmistä, joka sinä tiedät sydämessäsi olevan. Done. Niin kuin mä sanoin, sä oot tehnyt kaikki, sä oot antanut kaikki, sä oot tehnyt parhaas. Ja nyt sä voit valmistautua siihen, että sun rukouksiin vastataan, sun toiveisiin vastataan. Asiat on kehittymässä. Asiat on kehittymässä koko ajan paremmaksi. Jos tuleva kuukausi tuleekin olemaan upea, niin sä voit laskea sen varan, että asiat tulee kehittymään vieläkin paremmaksi. Kirkas tulevaisuus. Vau. Wow. Olipa ihan hyvän mielen tulkintaa. Mua kiinnostaisi hirveästi kuulla, miten tää kolisee, miten tää resonoi mun örvelöille ihanille. Kiitti, että mulkoilitte. Myös uusille mulkoilijalle moikka, moi, ihana, että olette täällä. Arvostan kovasti, jos pistätte kanavan tilaukseen, heitätte peukkua ylöspäin, tökätkää sitä pientä kelloa kanssa, että uudet videot ei mene ohi. Sitä on mulle hirveän iso apu eteenpäin. Mua kannattaa seurata sosiaalisessa mediassa, Indigo Ilves Tarot, TikTokissa, Facebookissa ja Instagramissa. Erityisen aktiivinen mä oon Instagramissa, erityisesti siellä tarinoissa. Mä huutelen siellä hirveästi. Mä otan nyt vielä vastaan henkilökohtaisia tulkintatilauksia. Ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Klikkaa sitä plus muuta kohdasta ja lue ohjeet ajatuksella läpi. Kiitos. Mulla tulee olemaan kiireinen heinäkuu. Mulla on muutto taas. Ja katsotaan, mitä mä otan tai pystyn ottamaan vastaan näitä, mutta no, edelleen kannattaa seurata sitä Instagramin huutelua sitten sieltä. Mä ajattelin muuten ehkä laittaa sinne kanssa jonkinlaista arvontaa pystyyn. Pysykää kuulolla. Mutta mennään näillä. Ootte mulle ihan äärettömän rakkaita. Ihanaa, että ootte siellä. Pitäkää huolta ja nähdään. Moikka!